laatuvehkeellä vähän osasia matkaa ja mennään nyt sitten puuhastelemaan pari pikkujuttua tälle päivälle. Joo, niin tämmöseen olisi sitten, niin siis tämmöseen olisi meillä on jarruvalokytkimen tieto hukassa vähän joka paikasta ja jolla mittailtukaapeleita ja vaikka mitään. Mutta joo, semmonen ja sitten on tämmönen utoskorroosiogolfi jousia vaihdellaan kierros. Ja sitten tulee se päivän yllätyssektori. Se on päivän ainut auto, mitä rassataan. Taitaa olla joku 400-500 000 kilometrin perushuolto, elikkä. Täällä on oikea auto. Pitkä, nelikko, long nose, AXL, porteri. Semmonen. No niin, tässä vaiheessa on sitten semmonen tilanne, että takavieterit on paikallaan siellä jo sitten. Vähän täällä alkaa rustia olla, rustiikkia tuolla yläpäissäkin. Tai ei se mitään, pannaanpas töppöset taakse paikalle ja jatketaan eteen. Siinä olisi tolppaa pötköllään ja sieltä se puuttuu ja tuolta se loikkaa muuten ihan just pois. No eihän siinä nyt kerennyt siinä hässäkässä enää mitään kuvaamaan, mutta siellä on uutta vieteriä on nyt sitten vieteriä alla joka nurkassa ja sillä lailla. Joo, jatketaan seuraavaa roju. Olisikopa touvarekin. Täällä on tämmönen epistola, että vaihdetaan kokonaiset tukivarret, kun takapusla oli perinteisesti huono. Niin vaihdetaan koko varret. Meillä täällä oli semmonen tilanne, että meillä oli tuolla keskellä, niin oli siellä puslan keskellä se holkki juminut puhtiin kiinni ja sillä lailla. Ei se mitään. Tää vähän aikaa tussoroitettiin. Kohta meillä on varret paikallaan. Sitten katsotaan vaihdellaanko vähän vielä levyjä ja sitten suuntaushommat ja tääkin on ready. Äskeinen golfi lähtikin jo. Joo, siinähän se tosiaan se touvarekin varsin niin monesti. Tässähän nyt on tässä näin tää taaempi pusla. Sehän vähän niinku ratkee tällainen näin. Se on ihan irti tuo. No sitten minkä takia ei vaihdeta tota puslaa. Autolla on 250 000 ajettu, niin tämähän nyt sinällään pysyy järjissään, mutta tää alapallo monesti sitten rupeaa olla jossain kohdalla väsynyt, niin vaihtaa kokonaiset varret, koska niitähän saa. Täällähän meillä on yksi sarja lisää näitä touvarekkiä, menee tonne hyllyyn. Tämmönen muuten tuli kanssa, niin tässä meillä on tämmönen laatikko. Unboxing video tässä samalla. Mitäs meillä täällä onkaan? Yhdellä käydä tää on hanurista aukasta. Täällähän meillä on näitä nyt 3 kappaletta. Tämmösiä. Saa käymään ratteja tässä autolla. Ai niin joo. Muuten näitä niin otin nyt hyllyyn, niin nyt mulla tuli T-nelkku, jos joku tarvitsee, niin tuli vaihevivustoon niitä pieniä kumipuslia uusia ja sitten tuli kaikkia kuulia ja sitten oli sinne kepin pohjallekin tuli semmonen muotinkikkaus, jolla kuule polsiin. Täältä niitä löytää meiltä sitten kohta niitäkin, pitäisi olla jonkun kotpasen päästä paikalla. Kattokas, mitä meillä taas täällä onkaan tänään. No täällä on tietenkin ihan melkein joka päivästä arkikuvaa. Airline touvarekki. Joku 13-14 malli joo. Ja meillä on täällä, tämäkin kanssa meillä on täällä tämmönen tilanne, että joo, on oikeestikin levyt ja palat huonona, mutta taas on taaemmat puslat ratkennut kummaltakin puolelta. Ei näy muuten tässä, pikku hetki. No nyt rupes näkymään. Tääkin on jo täältä pullistunut ja täältä se on ratkennut irti kokonaan. Tällä lailla näin. Etupuslat ei oikeastaan mene juurikaan miksikään, mutta tuo alapallo on jo tässäkin. 250 000 rajaa ylittänyt on tämäkin, niin onhan sillä ikää. Niin, vaihdetaan nyt sitten nämä näin. Ai niin, sitten muuta oli se, silloin se yksi kun tuli se uusi niin porteri, niin se on nyt tässä näin se sama auto mikä oli siinä niin silloin siinä videolla. Se on vähän parempi nyt.
Siinä konepeltikin on vähän parempi ja sillä. Ja tää muutenkin vähän enemmän kiinni. Joo, sillä. Sitten meillä on täällä harvinaista herkkua. Caravelle. Elikkäs Curavelli. Ja 2,5 litrisellä bensakoneella. Tällä ei ollut ajettukaan paljon paskaakaan. 259. Oispa dieselinen tämmönen. Saishan tääkin dieselöityä. Tommoseen härveliin. Niin muuten lämmitin paikalle. Siis se oli ihan polttoainekäyttöinen lisää lämmitin. Bensiini. Joo, ja Turskassahan meillä on täällä jo raputtaa vähän levy. Täällä on rappuja, niin kuin näkyy, niin on se vähän tämmöistä orastavaa pientä. Vaihdetaan levyt ja palanderit samalla siihen. Katsotaan mitä sitten keksitään. Kuvataan nyt tästäkin päivästä jotain, kun kerrankin on mahdollista. Joo, meillä on täällä tänään 210 Komatsu. Tämmönen on täällä kyyvissä tänään. Ja duoda. Värppä kauha ois tuolla ja sillä lailla. No, mä kävin hakemassa tän aamuseltaan kyytiin. Ja sitten meillä oli tossa vähän ohjelmaa. Ohjelmaa oli vaihdeltiin vähän valoja ja sitten meillä oli tossa itse asiassa tossa noin näkyy, kun lähtee tonne noin menemään nuo rasvarin letkut, niin vaiheltiin siihen ja sitten meillä oli vähän dieselivuotoa ja tässä kaikkea muuta. Jo valoja laiteltiin ja no sen mä sanoinkin jo ja kaikkea semmoista yleistä sipistelyä oli vähän sentään. Nyt sitten viiään tää ja tossa oli tosiaan, ei tässä ole kerennyt paljon kuvailla. Eilen oli, tai itse viime yönä oli vielä niin se oli 1 pintoja, kun tulin tuolta reissun päältä, niin meillä eilen oli, tossa oli pyöräalustaista, oli kyyvissä ja joo, niin tosiaan. Sitten oli yksi tommonen parikymmentä tonnia painava Katin tela-alustainen oli kanssa ja oli Hyundai ja niin tosiaan Hitachi oli se pyöräalusta, niin joo. Olihan melkoinen himmeli. Painanko 17 tonnia, mutta aikamoinen himmeli oli joo. Joo. Se niin semmonen oli ja täällähän meillä on painoa nyt. Siinä on 24,1 näyttää tuo. Se kyllä että se aika hyvin pitää kutinsa tuo noin. No pitäis tänään vielä tästä sitten silivasta vielä. Kyllähän tästä vielä tälle päivää metrejä tulee, mutta tämmöstä tänään joo. Eihän siinä. Jatketaan tästä näin. Täytyy koittaa kuvailla jotakin tässä aina kun kerkiää. Kukaan jaksa mitään autoremontteja ja muita kahtoa, niitähän on YouTube täynnä nykyään, niin kukaan niitä jaksaa kahtoa, niin tehdään niin jotain muuta. Joo, lata. Joo, ei tässä ihmeitä ole tapahtunut, mutta otetaan pieni varaosakatsaus, että mitä on haettu. Täällähän on 21 mallin portteri ja on kaiken näköistä tämmöstä tilikettä. Ja olisi tämmöstä tivistettä tupla-ahdettu T6, niin siinähän sitten olisi vähän öljyvuotoa. Ja sitten, hei, tulin käymään tässä Avolla Jyväskylässä. Siis historian havinaa. Nyt on sitä. Elikkä ihan old school kakkosarja Scaniaa. Tuolta noin, 4-piiriventtiili. Ja vielä nää vaakamalli. Siis täältä löytyy tätä ja oikeesti ei olisi paha hintainen. Nämä oli yhteen aikaan ihan kokonaan hukassa, näitä ei saanut mistään. Niin, täältä näitä saa hei uutena. Tää on Vapkolainen. Tää on Vapkolainen ihan täysin joo. Tää on hyvä. No sitten siihen samaiseen T6-portteriin, niin
täällähän meillä on öljypainepuolen putki siihen kokonaan ja nippelit on kiinni siinä. Original tuote. Täällä on ahtimen tiivisteitä vielä ja onks mulla muu? Täällä on vielä tämmösiä. No. Ei mitään, kyllä teet syömään välillä. Palat. No joo, siinä lähti äsken yksi penkki jonnekin Turun Porin seudulle päin ja renkaita ja sillain. Sittenhän meillä on täällä tämmönen 4F koppanen A6 Allroadia. Siihen oli akuvaihtoa ja huoltoa. Ja vaihdetaan toi lämpärin moottori tonne nyt sitten. Mutta nyt ei kerkeä sitä tekee, kun pitää lähteä tonne ajelemaan ja hakea tuolla vettiä ja lähtee viskelemään vähän koneita. Joo. Jatketaanpa tästä eteenpäin. Joo, ja tänään meillä on sitten täällä kyydissä tämmönen 140 Völvö. Tämmönen laitos on tänään täällä kyydillä. Tämmönen siirto. Ja ei kai siinä. Lähdetäänpäs viemään tätä sitten. Jaha. Ja sitten lähdetään. Mutta minne? Lähdetään? Tällä me kuitenkin mennään. Onhan se likainen sisältä, mutta joo, kuitenkin.